Mä sanon nyt Tommille ja Villelle sanon. Eikö sä lähde sinne saada puolelle? No en toivottavasti. Mä lähden. Mä lähden. Vajaa 2 minuuttia. Auta Tuijaa. Joo, mä olinkin karannut. Tommi! Eikä toimi. Nyt tuleeko Tommi video vai onko? Tulee. Nyt ei tunnu miltään. Puolisen minuuttia. Tässä vain tämä, että tässä voi, tämä on niinku tämä eri osio tähän, tuohon pyllähtäen. 5, 4, 3, 2, 1, saa mennä! Kelekat karkaa! Sä vet koiran kanssa solmuu heti. Ahaa, nää lähti tonne. Selvä. Vähän on tota lasijäätä, että tuota kannattaa vähän katella. Sieltä puuttuu se hiihtosuunnistaja karttateline. Ei muuta kuin onnea matkaa.